nyt oikein 2. Vasen helppo 150 suoraksi. Lyhyt oikee, pidä 2, pitkä vasen eri kirraa nopeeksi, tiukka. Toistan lyhyt oikee, pidä 2, pitkä vasen eri kirraa nopeeksi, tiukka 4. Hae oikee nopee, tiukka, pidä 2, vasen nopee tilaa, 150. Oikee hidas, aukee 3. Toistan oikee hidas, aukee 3. Lyhyt oikee täys miinus, 5 suoraks. Lyhyt oikee helppo, 8 suoraks. Vasen nopee pyöree 3. Toistan vasen nopee pyöree 3. Oikee nopee jatkuu, pirun pirun pitkä oikee eri 150. Risteys vasen K4. Haen vasen nopee tilaa maali. 5.